Jorma Huovinen aamulehti jo vuosikymmenen odotettu Tampereen Tesoman uusi liikekeskus loikkaa suoraan market-teknologian huipulle. Tätä mieltä Tesoman uudesta supermarketista, katso video, torstaina avatussa K-Supermarket Westerissä otetaan ensimmäisenä päivittäistavarakauppana Pirkanmaalla käyttöön elektroniset hinnannäytöt. Vastaava järjestelmä on tähän saakka ollut käytössä muun muassa Power-elektroniikkamyymälöissä. Ossi Ahola uudessa supermarketissa on otettu käyttöön elektroniset hinnannäytöt ensimmäisenä päivittäistavarakauppana Pirkanmaalla. Westerin kauppias Ari Ruissalo sanoo uuden elektronisen järjestelmän säästävän paljon työtä. Pääsemme kerralla irti paperisten hintalappujen pyörittelystä ja niissä mahdollisesti olevista virheistä, kun valikoimassa on 16 500 tuotetta. Uudesta järjestelmästä on valtava apu, kampanjatuotteet pystymme näyttämään punaisella, selvittää Ruissalo. Valoilla luodaan lämmintä tunnelmaa Keskon aluejohtajan Jari Alasen mukaan uudessa myymälässä selviää heti ensisilmäyksellä, että se kuuluu supermarket-perheeseen, mutta jokainen myymälä voidaan räätälöidä omanlaisekseen. Ruissalo muun muassa on käyttänyt marketissaan paljon kotimaisia toimittajia ja rakennuttanut myymäläänsä mittatilauksena sinne suunnitellut kalusteet. Ossi Ahola kahvijono oli pitkä ja pulla maistui avajaisissa Jonna Koukkarille takana sekä Silja Saarelle, Vasemmistoliitto, Adele Koukkarille ja Fiona Koukkarille. Tesomalaisia hellitään myös vartavasten omaan myymälään teetetyillä leivillä ja oman myymälän olutmerä. Myymälä on supermarket-luokkaa, mutta olemme pyrkineet luomaan perinteisen lähikaupan tunnelmaa muun muassa valaistuksella. Esimerkiksi tuore tuoteosastolle luodaan lämmin tunnelma vain 10% valoteholla, kun muualla voidaan käyttää 80% tehoa. 25 vuotta ruokakauppiaana työskennelleelle ja viimeiset 10 vuotta Tesoman länsiporttia pyörittäneelle Ari Ruissalolle juuri avattu myymälä on testamentti kauppiaana. Ossi Ahola kauppias Ari Ruissalo teetti mittatilauksena omat myymäläkalusteet supermarkettiinsa. Westeriin teetetään myös omaa leipää ja olutta. Avataan useassa vaiheessa K-Supermarketin ja kolmen ravintolan avaustorstaina oli ensimmäinen vaihe Tesoman 30 miljoonaa euroa maksavassa liikekeskuksessa. 9HUHTIKUUTA avautuvat Tampereen kaupungin hyvinvointikeskuksen vuokraamat sosiaali- ja terveystoimen sekä kirjaston tilat. Rakennustyöt jatkuvat vanhan länsiportin tiloissa, joihin avataan muun muassa Tokmannin myymälä vuoden kuluttua, tietää Jari Alanen. Keskon seuraava K-Supermarket Pirkanmaalla avataan uuteen Ratinan kauppakeskukseen huhtikuun lopulla. Olemme muuttaneet yli 50 sivua K-marketeiksi ja haemme kaiken aikaa uusia paikkoja lähimarketeille.